Moro, se on jupevaa. Ja niin kuin näette, tänään pelataan Far Cry 3. Mutta sä oon jeleskellut tänne yhteen leirille, yhden tänne lähelle, että voitais tuo käydä vallottamassa. Jahka, mä ensiksi olen merkkaillut nämä kaikki vihut täällä, niin mä pääsen vähän helpomaan liikkumaan. Sieltä pari. Vieläkö niitä olisi? Siellä. Ei saatana, nyt auto menee, koska tuo läpi menee. Sup. Go. No niin, hei pois. Eiköhän siinä ole kaikki. Misäs meillä on hälytin pylypät? Tuolla olisi yksi. Siinä näyttää kyllä olevan aika mahoton päässä. Koska on tuo aita, eikö näy siellä yhtään reikää. Täältä laijalta. Tuossa olisi yksi. Pääsköhän tuo. Onks niitä vielä muualla? Ah shit. Tulee auttaminen. Hyvä pojat. Onneksi minä huomasin nuo aikas. Okay, let's do this. Nyt niillä saatana kyllä pasmat sekaisin, perkinen tuonne ei pääse vähän aikaa. Alkaa kovin helpolla. Niitä on tosiaanko kaks noita pylyväitä. Pitäisikö me käy kattomaan toiselta laitelta, että olisiko siellä sisään pääsy. Yrittää kuitenkin aina mennä sneakistä, niin ettei aina tule mesuuttua tässä pelissä. Pusikkoa vaan ei mitään muuta. Pelkkää puska. Näkymys on ainakin 100. On täällä aukko. Ois täällä. Aika mahdoton kyllä tuohon pylyväelle päässä. Se on pakko ottaa kyllä tuo toinen minun mielestä. No, kyllä jännä, että kun niitä ei... Oh, täällä oli vielä yksi hetki, on merkannut. Se on kyllä jännä, että kun niitä ei todellakaan kiinnostu tämmönen... Se manakaan siellä, joka niinku pyörii tässä niitten leiri ympäri. Mutta heti kun se astuu tuon... Tulee tuon... Menee tuon... Ne tuo punaisen rajan sisällä, mikä tuolla kartalla näkyy, niin heti ammuttaan saatana. Silloin ei kiinnosta, kun toinen vaan käppäilee täällä. Kiitos, kun taas nipua puottaa. Ei varmaankaan. Tuolta pitäisi varmaan mennä sisälle siitä, missä me olemme aikaisemmin. Tästä se varmaan pitäisi mennä tuonne. Mutta en tiedä, mitä tuossa. Siinä on joku... Onko siinä kontti tai pari? En tiedä sopisiko aina tänne taakse kulki. Perkeleen! Se supportti kyllä lähtee nyt vittu. Ei elää tule tänne. Oh shit. Mä sovin tänne. Tänne piloon. Tinti just tulla tuon yhden tuolta perkele. Vaikka sen myös kyllä tuon nappien pääse painamaan, kun tuo supportti on tuossa. Perkeleen kun laitat assan siihen eteen justiinsa. Ei. Ai, tai hevejä ei pystynyt vetämään. Vittu, mä en muistanut.
Tonne ei olisi huomannut tota. Toi yks ei huomannut tota ruumista. Mitä vittua? Pois, mä voisin kerrankin käyttää sitä hyppymahdollisuutta. Niin sä meet. Käytän pitää taas ajattaa ekkaa kerta. Liikaa epätarkolla. No. Eipä tullu hälytyksiä eikä mitään. Jei! Läkomurri. Oi, tullu sit noin murro. Moni haustehtävä. Tai listimistä, et on ihan sama mikä. Joku pitää kuitenkin käydä puukolla niin rahamassa. Pitäisköhän tuo vaihtaa tuo... Mä paskaan se helvettihin. Mä sekin oli muistaakseni ihan hyvä. Hän vaan saa oikein lisävarusteita. No. Toko vaan antaa olla punaa piste sinne. Ainakin muistat, että tosi ihan hyvä. Musta kyllä, että se on tän näköinen. No, otapa tuo murhaustehtävä tuosta seuraavaksi. Niin, tietenkin puukolla. No, se niin kyllä vähän liian helppoa, kun yksi sälli pitää vaan tappaa. Kaikkiaan snipuut tässä muuten sieltä. Melkein 400 metriä, että pistän tässä kohtaa poikki ja sitten jatketaan sitten, kun ollaan perille. No niin, nyt ollaan takaisin. Kuten näette, niin me on tässä merkkasi on nuo ovihuut, ettei tämän tarvi sitäkin kattella ja kuluttaa aikaa. Hän tyylisää katsottavaa varmaankin semmonen. Mutta tuolla olisi meidän kohe. Siellä on pari sinkomiestä ja sitten supportti, jos vielä. Muita en ole kyllä nähnyt. Olisi helppo oikeesti vaan tästä. Niin no joo, se piti puukottaa kyllä. En ollut tässä. Fuck. Täytyy pari muutakin, oli jo jäänyt merkkaamatta. Oho! Supportti. Mä en ole mennyt yhtään sinne päinkin. Niin kyllä vähän huitomiseksi. Supportti nyt päihimmä sääri. Ei täällä näin paljon porukkaa. Mitä helvetti, minä nyt tutkin tässä, me löytänytkö neljä jätkää, niin näitä sikiä nyt jostakin. No. Ihan sama. Jos jossakin kirjekin pitäisi löytyä. Täällä. Montahan mulla on löydettynä nyt.
12.